Hei ja tervetuloa kuuntelemaan OP Premium sijoituskorien ajankohtaista katsausta. Ja vieraana meillä on salkunhoitaja Lauri Tynys. Moikka Lauri. Morjes. Lähdetään käymään asiaa läpi, eli käydään vähän Q4 viimeistä vuosineljännestä läpi, niin miltä se näyttää oikein tuottojen valossa? No Q4 oli oikein hyvä premium-korien tuottojen kannalta, että riskitasosta riippumatta kaikki korit tuotti sen kvartaalin aikana noin 6%. Sekä osake- että korkomarkkinat tuotti tosi hyvin ja suurin piirtein niin kuin yhtä suuria tuottoja neljänneksen aikana. Lokakuu oli vähän pehmeämpi kuukausi riskimarkkinoilla, mutta sitten puolestaan marras ja joulukuu oli niin kuin hyvinkin vahvoja, jotka sitten koko kvartaalin tuotot vei niin kuin kunnolla plussan puolelle. Vaihtoehtoiset sijoitukset tuotti pientä plussaa kvartaalin aikana, mutta ei ihan pysynyt tässä, niin kuin, tässä perinteisten omaisuusluokkien rallissa mukana. Sitten jos vielä vähän kommentoi koko vuotta, niin siinä ehkä nämä riskitasojen erot eri korien välillä tuli vähän paremmin esille. Tämä korkopainotteisin Premium 25 tuotti 7,8%, tasapainoinen Premium 50 melko tasan 10% ja osakepainotteisin 75 12,4%. Kyllä. Ja näistä tosiaan kannattaa valita sitten se sopivin se oman riskitason mukaan. No hei, mitenkäs tuo viimeinen kvartaali, niin mitä oli sitten tämmöiset keskeisimmät tapahtumat näin salkunhoitajan näkökulmasta? Q4:lla nähtiin tosi reipasta liikettä sekä koroissa että luottoriskilisissä, joka sitten niin kuin korkomarkkinat laittoi reippaaseen lentoon. Ja tämä laskenut korkotaso ja sitten kelvollinen tuloskausi Yhdysvalloissa, joka on globaalin markkinan suurin maantieteellinen alue, niin siivitti myös osakemarkkinat ihan kelpotuloksia. Eli nämä tämmöisen yhdistelmäsalkun molemmat pääomaisuusluokat, eli osakkeet ja korot tuotti tosi hyvin, niin kuin tuossa käytiinkin jo läpi. Yksi huomionarvoinen seikka oli tuo Yhdysvaltain dollari, joka sitten heikentyi kvartaalin aikana euroa vastaan, eli niin kuin eurosijoittajan näkökulmasta valuuttasuojaamattomat sijoitukset taalamääräisiin kohteisiin sitten pikkasen kärsi tästä, mutta kuitenkin tuottivat mukavasti positiivista tuottoa nekin. Makrodatasta ehkä muutama nosto. Inflaatio jatko hidastumista sekä USA:ssa että Euroopassa. Tämä osaltaan johti USA:n keskuspankin Fedin tämmöiseen suunnanmuutokseen, jonka mukaan nyt koronnostot rupesi olemaan pikkuhiljaa taputeltu tämän syklin osalta. Euroopan ja Yhdysvaltain ostopäällikköindekseissä ei tapahtunut suuria muutoksia, mutta nämä indeksit on USA:ssa selkeästi paremmalla tasolla kuin Euroopassa, joka sitten kertoo siitä Yhdysvaltain talouden suhteellisesta vahvuudesta Eurooppaan nähden. Sitten tällaiset indeksit, jotka seuraa makrodatan yllätyksiä, että niin kuin suhteessa odotuksiin, onko se makrodata parempaa vai huonompaa, niin nämäkin oli aika tasaisia tuossa kvartaalin aikana, mutta niin kuin jos globaalisti tarkastellaan, mutta kuitenkin niin kuin positiivisen puolella ollaan edelleen, eli se on se ihan niin kuin toteutunut makrodata on edelleen hieman odotuksia parempaa. Ja ehkä viimeisenä nostona on tämä geopoliittinen tilanne, että tuossa kvartaalin alussahan tämä Hamasin ja Israelin välinen sota eskaloitui, jolla sitten totta kai on niin kuin murheelliset humanitaariset vaikutukset, mutta markkinat ei siitä nyt ainakaan toistaiseksi ollut kauheasti moksiskaan. Kyllä. No entä sitten näiden johdosta, niin tehtiinkö viimeisellä kvartaalilla sitten minkälaisia muutoksia tai painotuksia salkuissa? Joo, no isoin muutos oli se, että me mentiin tässä OP-varainhoidon allokaationäkemyksessä osakeriskissä alipainosta ylipainoa, ja tämä toteutettiin kolmessa erässä tuossa neljänneksen aikana. Lisäykset kohdistuu Yhdysvaltoihin, Aasia-Tyynenmeren alueelle ja kehittyville markkinoille, ja sitten näitä lisäyksiä vastaan sitten vähennettiin korkosijoituksia. Myös vaihtoehtoisia sijoituksia lisättiin, että niin kuin tuossa käytiin läpi, että se korkotaso ja tuototasot korkosijoituksissa tuli aika voimakkaasti alas, niin tämä hyödynnettiin nyt myös sillä tavalla, että nostettiin vaihtoehtoisten sijoitusten allokaatiota sitten sinne 10% tasolle. No entä sitten tästä eteenpäin, niin miltä tämä vuosi 2024 oikein näyttää sitten salkunhoitajan näkövinkkelistä? Joo, no kyllä meidän mielestä niin kuin tämä osakemarkkinan eteenpäin katsova tuotto-odotus on houkuttelevampi kuin korkosijoituksissa ja ehkä niin kuin korkosijoitukset otti aika paljon semmoista etukenoa tuossa viime vuoden lopulla, että se niin kuin hinnoittelu tultaessa tähän vuoteen oli hyvin aggressiivinen, joka sitten niin kuin osaltaan asettaa haasteita lyhyellä aikavälillä korkosijoitusten tuotolle. Osakemarkkinoiden sisällä on meidän mielestä aika mielenkiintoisia mahdollisuuksia, että se on tosi niin kuin hajautunut se puoli, eli niin kuin Yhdysvaltain markkina on aika kalliisti arvostettu, mutta siitä on taas paljon tällaisia niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin markkinoita tai osa-alueita, joissa se kasvuodotus ja
arvostus on niin kuin paremmin balanssissa, meidän mielestä niin kuin kehittyvät markkinat on tämmöinen, sitten pienyhtiöt Euroopassa ja Yhdysvalloissa, ja enenevissä määrin myös tämä meidän kotimainen Suomen markkina alkaa näyttää aika mielenkiintoiselta. Ja sitten tähän kuvaan, kun vielä ottaa nämä vaihtoehtoiset sijoitukset mukaan ja niiden hajauttava rooli salkussa, niin eteenpäin katsoen mun mielestä niin yhdistelmäsalkkujen tuotto-odotukset on varsin niin kuin mielenkiintoisella tasolla. Kyllä, eli mielenkiintoisilla merkeillä sitten tähän vuoteen. Kyllä, juuri näin. Hei Lauri, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos sekä hyvää alkanutta vuotta sinulle.